Ensimmäinen juttu salilla, porraskoneella lämmittely, mutta ennen sitä vielä telkkari kiinni, koska sää ei nyt kiinnosta. Nyt keskitytään treenaamiseen. Astutaan porraskoneen syleilyyn. Taas täällä. Kello on 7:50. Pyörähti just. Mulla on iltavuoro tänään, menen 10 töihin, niin ajattelin tulla tekemään treenin, koska töitten jälkeen pitäisi nähdä kaveria. Sitten ei kerkeä syödä tarpeeksi, jos tulee vasta 6 jälkeen salille. Et siinä on 4 tunnin aikaikkuna, milloin pitäisi syödä 3 ateriaa. Se on aika kova setti, joten tulin nyt aamulla treenaamaan. Eli tämän päivän agenda on hyvin yksinkertainen. Maastaveto, pystypunnerus ja hauiskääntö. Joo, annoin hauiskäännölle mahdollisuuden pitkästä aikaa. Tuntuu vähän siltä, että tarvitaan tällainen hyvin yksinkertainen liike vielä tähän hommaan mukaan. Otetaan hauiskääntö. Oi, miten se tuntuu. Ja tosiaan vasta 3. viikko menossa niin kuin enemmän vähemmän kunnolla tätä ohjelmaa, niin ei ole lihakset oikein vielä tottunut, niin saa nähdä, miten toi maastaveto kulkee, jos kulkee vielä tähän aikaan. Letsi, lämmitellään vähän ensin vielä. Mä otan aina oikeastaan jonkun tommosen porraskoneen soutulaitteen tai kyklokrossin ennen mitään treeniä. Tuommoinen monipuolisempi. En istu oikeastaan ikinä istunut tolle kuntopyörälle. Vähän tylsää silleen tulla istumaan tänne silleen, ettei tee käsillä yhtään mitään. Niin mä oon jättänyt sen ihan suosiolla pois ja käytänyt vähän tällaisia monipuolisempia laitteita. Niin kuin tuossa porraskoneessa huomasitte, niin vähän työnsin jalkaa tuonne taaksepäin, että saisi niinku pakaraa hereille tätä maastavetotreenin jälkeen. Mulla on edelleen pakarat ja reidet tuhoutuneena kyykkytreenin jäljiltä, mutta katsotaan kuinka nämä tyhjät tangot nousee. Tosiaan treenin aikana tai treenin jälkeen täytän Syketribe-appia. Täällä on mulla kaikki treeniohjelmat ylhäällä ja tähän saa tosi mukavasti iskettyä kaikki toistomäärät ylös esimerkiksi, ja sit se laskee sulle kaikki käyrät ja näin poispäin, että paljonko on tullut kehitystä viikossa ja pääsitkö tällä viikolla pidemmälle kuin viime viikolla. Todella hyvä appi, mitä käytän valmennettavienkin kanssa. Mulla esimerkiksi täällä nyt tää treeni, tää nyt ei zoomaa, joo, maastaveto, pystäri, hauiskääntö, roikunta ja selän ojennus. Siinä on kaikki, mitä tänään lähdetään tekemään. Aloitetaan treeni. Tähän nyt ei tullut lämmittelyä laskettua, mutta semmoinen 5 minuuttia nyt in. Laitetaan se lopuksi tuohon lisää ja täytellään tätä tässä matkan varrella. Mutta ei siinä. Lähdetään rullaamaan. Musiikit päälle. Saa aika rauhassa todennäköisesti tänäänkin täällä pyöriä. Hyvä niin.
Väitellen nostan kuormaa lämmitellen sinne itse sarja kiloja kohti. Et viime viikolla yritin 170 tehdä kutosta. Taistin tehdä vitosen. Ja tällä viikolla on sama juttu. 170 kiloa nostaa siihen ja yritetään tehdä kutonen. Ja toivotaan, että selkä pysyy kasassa. Kokeillaan. Siinä viimeinen lämmittelysarja 130 kiloa. Ja seuraavaksi iskytään 170 kiloa siihen ja toivotaan parasta. Teen siis kaksi sarjaa ihan feilureasti. Ja kutosta haetaan, eli 170 kiloa on eka ja sit about ehkä joku 150 se toka. Ja maastaveto on siinä. Ja 4 minuutin tauot sarjan välissä. Nyt keräillään fokusta nyt tuohon seuraavaan sarjaan. Näyttää hasardilta nämä painot, mutta en tässä ole kiloja yhtään. Juurikaan. Laitoin kympit, niin on helpompi sitten tiputella 170-150. Tähän sarjaan pitää keventää vähän varustusta. Kello pois. Se menee tonne kellottamaan. Oh, paita pois. 1 kilo vähemmän. Ja sit yksi juttu. Nämä on mulle jo suht silleen isoja rautoja heittomerkeissä, että mä otan vetorimmit tähän, ettei ainakaan jää siitä kiinni, että puristusvoima loppuu kesken. Sitä mä en halua, että tärkeimmässä sarjassa loppuu puristusvoima ennen voimaa kesken, niin otetaan nyt vetorimmit messiin ja kuulokkeet takas päähän. Lippis voi olla. Lähdetään kokeilemaan. Come on! Pakko oli tehdä videotarkistus ennen kommentteja, että pystyykö tämmöstä materiaalia julkaisemaan, kun mä en oo ihan 100 varma aina, että pysyykö mun selkä suorassa tässä nostovaiheessa. Yllättävän hyvin jopa mielestäni. Viimeisellä toistella ihan aavistuksen alkaa alaselkä pyöristymään, mutta se on vaan voiman puutetta. Ensi kerralla noustaan. Hengissä ollaan, välilevyt ehjänä. Tiputetaan 20 kiloa, 4 minuuttia tauko. Uusi kädet tärisee. 70, 10, 150 ja ok, seuraava liike. Okei, seuraava liike. Pystypunnerus 60 kilolla. Katsotaan, nouseeko viime viikolla. Ei tullut 18, mitä yritin, niin kokeillaan nyt taas. Ja kameran
akku vilkuttaa punaista, niin katsotaan, pystytäänkö kuvaamaan koko treeni. Jos ei pystytä, niin ainakin parhaat palat tulee videolle, koska mä oon tyytyväinen tuohon maastavetoon. Se on tärkein. Vatsat ja selänojennukset on semmosia oheisliikkeitä sitten, mutta kunhan nämä pääliikkeet kulkee, niin... Kolmas liike, hauiskääntö. 35 kiloilla yritetään saada 10 toistoa. Ja tee vaan kaksi sarjaa. 35 kiloa ja 30 kiloa todennäköisesti on sarjapainot. Ja tehdään niin monta kuin menee. Hauis ei sen enempää huomiota tarvitse. Se on kuitenkin niin yksinkertainen ja pieni lihas. Sitten vähän vatsa, selkä vielä loppuu ja that's it. Toka vika liike, jalkojen nosto. Täällä on mukavan korkealla noi tangot, ei kuule edes omia ajatuksia, kun musiikki on niin kovalla. Kolme sarjaa jalkojen nostoa. Ainakin 8 pitäisi saada suorin jaloin ja sitten tehdään ylimääräistä, jos menee enemmän. Kokeillaan tehdä yksi sarja ilman paitaa. Tässä nyt ei ole varmaan viimeiseen 2 vuoteen tullut oltua kertaakaan salilla ilman paitaa, mutta kokeillaan. Nyt kun on rauhallista, eikä kukaan näkemässä. Treeni ohi ja pakko olla tyytyväinen. Homma etenee. Kaikissa liikkeissä nousi sarjapainot just sen verran, kun pitikin. Ensi viikolla nostetaan ylöspäin. Ja loppu tosiaan akku tuossa kamerasta toisessa jalkojen nosto sarjassa. Tein vielä yhden sarjan sitä ja sitten 2 sarjaa selänojennusta lisäpainojen kanssa. 20 kiloa oli lisäpainoa ja that's it. Vaan yhteensä
5 liikettä. Nyt meni sellainen vähän reilu tunti 15 ehkä, koska piti kameraa siirrellä. Viime viikolla tein saman treenin, meni 56 minuuttia lämmittelyineen. Ei tosiaan mikään pitkä aika, kun tuolla salilla chillaillaan. Vaan nopeasti sarjat ohi, hyvä musiikki soimaan ja pois sieltä. Kello on vähän yli 9 ja ihan törkeen hyvä fiilis lähteä töihin nyt. Kuuteasti töitä ja sit voi vaan fiilistellä tätä treeniä. Niin kuin videolta huomataan, niin en oo mikään vahva, lihasta ei oo. Joku kommentoikin viime treenivideo, että vitsi sä oot heikko äijä. Se on ihan totta. En oo koskaan ollut vahva, mutta ainakin yritystä on. Eikö se ole kaikista tärkein asia? Mun mielestä on, jos sä et yritä kehittyä, niin et sä myöskään kehity. Ja kaikki taistelee sillä omalla levelillä. Näin se vaan menee. En muuta kuin hyviä treenejä.